Ignition running. Liftoff. Puna-armeija vyöryy Berliiniin huhtikuussa 1945. Kolmas valtakunta on romahtanut. Hitler ei tehnyt itsemurhaa bunkkerissaan, vaan pakeni Argentiinaan. Tässä Argentiinassa otetussa kuvassa on 70-vuotias Hitler, tässä vertailuna sodanaikainen kuva diktaattorista. Hitler asui vaimonsa Eva Braunin ja 2 tyttärensä kanssa heitä varten rakennetussa alppityylisessä huvilassa Andien juurella. Hitler kuoli vasta vuonna 1962. Näin väittävät salaliittoteoreetikot, joiden mukaan Berliinin komentobunkkerista löytyi kuolleena Hitlerin ja Eva Braunin kaksoisolennot, joita tiedetään olleen useitakin. Nämä ovat viimeiset julkiset kuvat Adolf Hitleristä. Hän palkitsee Saksan rippeitä puolustavia poikasia. Neuvostoliiton puna-armeija on jo kaupungin porteilla ja on vain päivien kysymys, milloin kaupunki vallataan. Tässä on virallinen versio tapahtumista. Hitler vetäytyy Führer-bunkkeriin. Pian keskiyön jälkeen 30. huhtikuuta hän avioituu pitkäaikaisen kumppaninsa Eva Braunin kanssa. Hitler sanelee testamenttinsa sihteerilleen ja vetäytyy lepäämään noin kello 4 aamuyöllä. Herättyään Hitler nauttii lounaan ja jättää hyvästit bunkkerin henkilökunnalle. Hitler ja Eva Braun siirtyvät Hitlerin työhuoneeseen, josta heidät pian löydetään kuolleina. Näyttäisi siltä, että Eva Braun on ottanut syanidia, Hitler on ottanut syanidia ja samalla hetkellä ampunut itseään päähän. Salaliittoteorioihin uskovien mukaan työhuoneen sohvalla oli identtiset kaksoisolennot. Hitler ja Eva Braun olivat paenneet metrotunnelilta pitkin kohti Tempelhofin lentokenttää. Teoria Hitlerin paosta sai vahvistusta, kun Tempelhofia lähimmältä metroasemalta löydettiin hiljattain 200 metriä pitkä tunneli, joka johti suoraan kentälle. Hitlerin bunkkerista oli siis salainen maanalainen reitti lentokentälle. Hitlerin paosta kertovan sotahistorioitsija Simon Dunstanin ja toimittaja Gerard Williamsin kirjan mukaan Hitler seurueineen nousi Junkers 52 kuljetuskoneeseen. Se lennätti heidät Saksan ja Tanskan rajalla sijaitsevaan Tönderin lentotukikohtaan ja sieltä edelleen Travemündeen. Siellä vaihdettiin isompaan Junkers 252-koneeseen, joka kuljetti seurueen Roissiin, kenraali Francon hallitsemaan Espanjaan ja edelleen Kanarian saarille. Sukellusvene kuljetti pariskunnan Argentiinan Patagonian rannikolle, jossa he nousivat salamaihin kesäkuussa, kun sota Euroopassa oli jo ohi. Uskottavuutta Hitlerin paolettua salaperäinen natsien sukellusvene U-530. Jostain syystä se ei antautunut sodan päättyessä, vaan suuntasi Argentiinaan. Siitä tehtiin useita havaintoja Argentiinan rannikolla, kun se laski ihmisiä kyydistään. Silminnäköiden mukaan aluksesta poistui myös siviilivaatteissa viiksetön Hitler ja Eva Braun. U-530 antautui lopulta Mar del Platassa Argentiinan laivastolle 10. heinäkuuta yli 2 kuukautta sodan päättymisen jälkeen. Aluksesta puuttui jostain syystä kansitykki ja sen liikkeestä kertovaa logikirjaa ei löytynyt mistään. Hitler ja Eva Braun asettuivat asumaan tähän heitä varten rakennettuun alppityyliseen taloon Hacienda San Ramoniin. Se sijaitsee 10 kilometriä San Carlos de Barilochen kaupungista itään Andien juurella. Maisema on hyvin samankaltainen kuin Hitlerin oman alppitalon ympärillä Berchtesgadenissa Etelä-Saksassa. Ne maisemat näkyvät näissä Eva Braunin kuvaamissa kotikaitafilmeissä. Sota oli ohi, Berliiniä jo rakennettiin uudelleen. Tiedot Hitlerin kohtalosta olivat hyvin ristiriitaisia. Virallisen version mukaan Hitlerin ja Eva Braunin ruumiit käärittiin huopiin, vietiin bunkkerin pihalle, valeltiin bensiinillä ja poltettiin. Ilmapommitukset olivat niin kiivaita, että polttaminen ei kokonaan onnistunut. Toukokuun 2. päivänä neuvostojoukot saivat bunkkerin haltuunsa ja löysivät osittain poltetut ruumiit. Joukkojen mukana seurannut patologi teki ruumiinavauksen ja viralliseksi kuolinsyyksi vahvistettiin syanidimyrkytys. Ampumahaavoja ei mainittu. Lännessä tämä kyseenalaistettiin heti, koska bunkkerista vangitut väittivät Hitlerin ampuneen itsensä. Kesäkuun alkupäivinä neuvoston marsalkka Georgi Zhukov ilmoitti, että Hitlerin jäännöksiä ei ole löydetty ja Hitler saattaa olla elossa. Myös Stalin vahvisti, että Hitlerin ruumiin sijaintipaikkaa ei tiedetä.
Venäläiset kertoivat kyllä vieneensä mukanaan kallonkappaleen, jossa oli luodin reikä. Sitä säilytetään edelleenkin valtionarkistossa Moskovassa. Vuonna 2009 kallosta saatiin paloja, jotka vietiin DNA-testaukseen Connecticutin yliopistoon Yhdysvalloissa. Testien mukaan kallonkappale kuului noin 40-vuotiaalle naiselle, jonka DNA ei sopinut myöskään Eva Braunin sukulaisten perimään. Yhdysvaltain liittovaltion poliisin FBI:n arkistosta vapautui hiljattain asiakirjoja, joista käy ilmi, että jenkit uskoivat tosissaan Hitlerin paeneen Argentiinaan. FBI:n agentit raportoivat useista silminnäkijähavainnoista, myös Hitlerin olinpaikka oli tarkkaan tiedossa. Jostain syystä Yhdysvallat ei koskaan ryhtynyt raporteista huolimatta Hitleriä etsimään. Salaliittoteoreetikoilla on tähän selitys. Sodan jälkeen tehtiin sopimus. Yhdysvalloille luvattiin kaikki natsien sotateknologia, erityisesti rakettimoottoreihin liittyen, jos Hitler päästetään pakenemaan. Yli 200 saksalaista V2-raketin kehittelyyn osallistunutta insinööriä siirrettiinkin Yhdysvaltoihin sodan jälkeen johdossaan Wernher von Braun. He eivät koskaan saaneet sotarikossyytteitä. Samaan aikaan maailmanhistorian hirvittävin diktaattori eli salaliittoon uskovien mukaan rauhallista perhe-elämää Andien juurella. Helmikuussa 1962 72-vuotias Hitler oli menossa haciendallaan kylpyhuoneeseen, kun hän kaatui. Aivoverenvuoto aiheutti toispuolisen kasvohalvauksen. Levottoman yön jälkeen diktaattori vaipui koomaan ja kuoli seuraavana päivänä.